Suomen mielenterveysseurassa vapaaehtoistyötä tehdään tavallisen ihmisen taidoin. Joissain toimissa koulutus on tarpeen ja sitä tarjotaan. Näihin muotoihin liittyy usein toisen ihmisen tukemista kahdenkeskisessä suhteessa, mutta on myös vapaaehtoistyön muotoja, joihin voit lähteä mukaan vaikka yhden päivän varoitusajalla. Viime vuosina Suomen mielenterveysseura on alkanut panostamaan monipuolisuuteen. Siihen, että jokaiselle voi löytyä vapaaehtoistoiminnan piiristä se oma juttu. Mä olen vantaalainen vapaaehtoistyöntekijä, eli toimin Vantaa-alueen mielenterveysseurassa tukihenkilönä. Mulla on tuettava, yksi kappale tuettava henkilö, jonka kanssa voidaan käydä elokuvissa tai ulkoilemassa tai ihan mitä vaan keksitään. Ja sitten sen lisäksi mä toimin työnohjaajana. Mä olen käynyt tämmöisen Suomen mielenterveysseuran tukiohjaajakoulutuksen, mikä on ensimmäinen osa varsinaista vapaaehtoistyön työnohjaajakoulutusta. Ja toimin sitten työnohjaajana nyt tuolla Hyvinkään alueen tai Hyvinkään seudun mielenterveysseurassa. Meillä on kaikille tämmöisille vapaaehtoisille tukihenkilöille kerran kuukaudessa tapahtuva työnohjaus. Ja siellä on aina sitten koulutettu työnohjaaja, jonka kanssa voidaan jutella sitten näitä. Oli ne nyt sitten mitä tahansa mieltä painavia asioita, mitä tulee siinä tukihenkilötyössä eteen. Voi olla myös sitten tämmöisiä tämän meidän oman seuran järjestämiä kaikille vapaaehtoisille yhteisiä illanviettoja tai retkiä, mitkä kanssa on semmoista mielen virkistystä ja auttaa jaksamaan sitä, tekemään sitä omaa työtä, mikä on itse kullakin. No, kaikki lähti ja edelleen painopiste on tämmöisessä kriisipuhelinpäivystyksen hommissa, mutta nyt on vuosien mittaan, mä oon ollut täällä reilu 5 vuotta, niin vuosien mittaan on tullut kaiken näköistä muutakin. Mä oon ollut radioterapeutissa puhelinvastaajana ja nyt sitten viimeksi mä kokeilen tämmöistä tukikeskustelua, jota nyt on kestänyt 1,5 vuotta, eli silmästä silmään tavataan asiakkaita muutama kerta. Jos huomaat puhelimessa, että on onnistunut, että sä oot pystynyt auttamaan ihmistä, niin kyllä se on hirveän hyvä motivaattori. Mä yritän olla mahdollisimman täsmällinen ja huomioida täältä tulevat opit. Meillä on koko ajan jatkokoulutus päällä, että kursseja ja erillisiä tämmöisiä yhden illan kestäviä koulutustapahtumia. Mä yritän niistä saada sitä ammattitaitoa itselleni enempi, mitä on tällä hetkellä, ja yritän toimia mahdollisimman eettisesti näiden soittajien asettamien rajojen puitteissa. Mä olen hyvinvointitreenin tämmöinen nuoriso-ohjaaja. Ja tällä hetkellä vissiin ainoa Suomessa, joka vetää syrjäytymisvaarassa oleville nuorille hyvinvointitreenejä. Hyvinvointitreenit on semmoinen Suomen mielenterveysseuran aika uusi tämmöinen niin kuin projekti, missä on käyty erikseen semmoinen hyvinvointivastaavan koulutus. Ja semmoista niin kuin mukavaa yhdessäoloa, ja sitten siihen kuuluu myös liikunta. Ja no, mun ryhmässä se on enemmän mediapainotteinen, niin kuuluu niin kuin teatteri-improvisaatiot ja median tekeminen keinolla millä hyvänsä. No kyllä se on se ihmisten nauraminen, siis nauru. Että saa yhdessä nauraa, ja vaikka olisi kuinka vaikeita kokemuksia, niin sitten kun yhdessä puhutaan niistä, niin ei se olekaan sitten niin kamalaa. Ja mua naurattaa itseäni myöskin se, että puhutaan tällaisista paikoista, että on matala kynnys, mutta mä yritän tehdä sen ryhmän silleen, että ei ole minkäännäköistä kynnystä tulla. Että no kynnyksiä. On saanut paljon niin kuin, rahaa ruokaan ryhmäläisille, ja sitten niin kuin itselle kaikki tämmöisiä ryhmänohjaajan kirjoja, ja sitten näitä koulutuksiakin aina tulee silleen mukavasti. Vapaaehtoistyön historia Suomen mielenterveysseurassa ulottuu niihin vuosiin, kun Suomea vielä johti se kuuluisa kaljumies. Suomen mielenterveysseuran paikallisista seuroista löytyykin nykyään monipuoliset mahdollisuudet tehdä mielenterveyden edistämistyötä. Jos sinusta siis tuntuu, että et ole sielultasi ihan tukihenkilö, niin voit tehdä vapaaehtoisena paljon muutakin.
Voit esimerkiksi järjestää edellä mainittuja hyvinvointitreenejä tai pyöriä mukana paikallisten seurojen tapahtumissa tai tempauksissa. Haluaisitko olla seniori vastaava liikuttaja, joka järjestää liikuntatapahtumia ja virkistystoimintaa tai rikoksen uhriksi joutuneen tukia? Näitä kaikkia ja paljon muuta voit olla lähes 60 paikallisessa mielenterveysseurassa tai SOS-kriisikeskuksessa Helsingissä. Suomen mielenterveysseura etsii joka päivä uusia erilaisista asioista kiinnostuneita vapaaehtoisia mukaan toimintaansa. Jos siis kiinnostuit, klikkaa itsesi osoitteeseen mielenterveysseura.fi ja tule mielelläsi mukaan.